Lappalaisen Raimo ja Iisalmesta on ja fysioterapeutti. Mulla on toipumun kautta päihderiippuvaisia asiakkaita ja kun heillä päihteet on jollakin tavalla vaikuttaa siihen kipukokemukseen, mitä heidän kehossaan on, niin mun pyrkimys on löytää heille keinoja, millä tavalla he voivat sitten huoltaa omaa kehoaan. Päihderiippuvaisen suhteen niin en mä näe eroa niin kuin fysioterapian kannalta. Aivan samanlaisia ihmisiä, samanlaisia asiakkaita he on, että siellä on vaivaa, mitä on tullut kehoon sitten vuosien saatossa. Voi olla loukkaantumisia, voi olla kulumaa selkärangasta, välilevyn ongelmaa, vastaavia ongelmia, niin ihan samalla tavalla, että kelle tahansa syntyy. Ja kun näitä lähdetään hoitamaan, niin perusajatus on se, että kuunnellaan ihmistä ja otetaan heidän toiveet ja heidän tarpeet huomioon. Toipumun lähellä luontoa. Täällä on hyvä mahdollisuus liikkua. Ja sulla asiakkaana on myös aikaa täällä. Mä aina suosittelen tätä liikunta on lääkettä ajatusta.